Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan jälleen kerran lisää Spyro-trilogiaa ja Spyro 3:n läpipelut. Ja nyt tää on niinku 31. osa tätä trilogiaa ja 3. osa Spyro 3:sta kaikki, jos mä nyt oikein muistan. Mulla on ollut nyt muutamia päiviä taukoja niinku tästä, niinku, kun mä oon aloittu tässä Spyro 3:n, mä oon kuvannut sen kaiketin se 2 videoa tästä ja ollut vähän taukoa tästä, mutta mä oon ajatellut, että mä nyt niin kuin tässä lähipäivänä yritän päästä tämän Spyro 3:senkin läpi, että saadaan sitten tämä pois alta ja sitten mä voin viimeinkin alkaa niin kuin tekemään sitä videota, että missä mä kerron mun lempparipelin niin kuin 2018 vuodelta, eli viime vuodelta, että koska mulla on jo tuo RDR2 läpipelu jo, niin no videot pitää vielä julkaista, mutta on pelannut se jo läpi. Tule käymään luonani digimajassa! No tulen käymään luonasi digimajassa! Digimon majassa! Mutta jätkäämissä videolle tykkäys, jos haluatte nähdä tätä lisää. Tässä ei ollut näköjään mitään, pelkkä kivi vain. Ja viime kerralla me... mitä me tehtiin? No me aloitettiin kaikki tuolla Siilan alpeella, eli pelattiin sillä kengurulla. Ja sitten me... mentiin tähän aurinkohuvila-kenttään ja vedettiin sitä täysin 100%, koska meidän piti käyttää tuo siilakengurua siinä. Ja sitten me vedettiin vielä pilvitornit läpi. Että vedettiin niin kuin joo, 2,5 kenttää voisi sanoa. Ja ihan just se on pelattu tunti tätä ja 11% vasta olemme tätä läpi päässä. Mutta mennäänpä tänne sulanut kraatteri. Okei, okay, let's go! No niin, täällä ollaan. Hei, kuka sinä olet? Ainakin pelastavat täällä miten lystäävät, mutta kukaan ei vaivannut tulemaan digimajasta tekemään asialle jotakin. No miksi et sinä tee jotakin? Clay. Why are you doing? What? Nyt menee niinku englanti todella hyvin. Että mikäs sakeli villisika tossa? Mikäs sä oot? Aha, taas jotta näitä rainokkeja. Eikö nää ollut just niitä, jotka vei niitä lohikärmemunia siinä? Tossa Spyro 3 siinä alkukutskenessä. Missä tahon avain? Ei ainakaan tuolla ylhäällä, koska sinne ei näköjään pääse, mutta mukava kuulla, että olette niin kuin pitänyt tästä sarjasta. Kiva on ollut pelata tätä peliä. Olen itse tykännyt vähän niin kuin nostalgisoida tätä, vaikka ykkönen oli ainoa, mitä mä silloin pelasin, että tämä 2. ja 3. oli niin kuin, on ollut niin kuin ihan uusi kokemus meikälle. Mutta olen kyllä katsonut vähän videota näihin liittyy, mutta en kovinkaan paljon, mutta ykkönen oli sille ihan niinku tiesin aika lailla siitä, että ja kiva on ollut lukea teidän kommentteja, että olette tästä tykännyt ja minäkin olen tykännyt tästä, että tää on kyllä hyvä valinta silleen kuin jos pitää valita, että ostaisiko Crash Bandicootin vai tämän, niin no mä sanoin, että jos haluaa pelata niinku vai jos haluaa niinku haastetta, niin kannattaa sitten niinku Crash Bandicoot ottaa, koska se on pikkusen vähän haastavampaa pelattava ja vaikeampi hommata platina. Mulla on niinku tuo Crash 1:stä, mulla on melkein platina, mä tarvii yhden trofeen ja siinä on ne time trialsit ja ne on todella vaikeita. Ja mä satin rikki. Onks joku rikki? Okei, sun siivet taitaa olla vähän rikki, kun et pysty lentämään ja mikä koira sä oot. 21 ihan lohari mulla. Missä? Ollaanko me niinku jossain liekkö tuli vuoressa? Mikä tää kentän nimi oli? No sulla on ollut kraatteri, niin no me ollaan sulla näissä kraaterissa, eiköhän se nyt tuli ihan selväksi. Mitä nää on? Pitää sudenkorranto Spurs kunnossa. Spurs! Jos on kunta heikkenee vapauta perhonen kärtsäämällä jokin pikkuotus, kuten vaikkapa allani oleva etana. Joo, kyllä. Mut onko tuo etana? Okei, miksi sillä ei ole mitään kilpeitä vastaava? Mites sanoo tuo oikein silleen? Spurs! Okei, okay, joo, mä tiedän kyllä, että kun kärsää noita pikkuvihoja ja noista justiinsa, niin saa sitten tolle Sparksille lisää elämää. Mun oli ihan justiinsa kärsättävä tuo etana, mutta onneksi en ottanut hittiä siitä. Oh no, no niin, sinne meni yksi etana. Paljonko täällä on jaloa? Joo, 400. Näyttäisi olevan, että melkein niin kuin lähes joka kentässä tässä niin kuin on 400. Jalokiveisen maksimimäärä, että mun mielestä ei ollut niinku siitä niinku ylöspäin. On ollut niinku jotain 500 tai 600. Eikä oikein siitä
ei ole ollut silleen myöskään mitään kenttää ainakaan vielä tässä kaikki Spyro kolmosessa. Joo, näissä kaikissa on ollut se 400. Ei ollut niinku vaikka että 200 tai vastaavaa. Spyro ykkösessä taisi olla niitä alkukenttiä, jossa oli niinku jotain pari sataa tai vastaavaa siinä. Ei, tossa on jalokiviä. Pakko ottaa nuo ennen kuin mä ne missään. Mutta mulla oli tarkoitus kuvata tätä jo huomenna. Mutta kävi sitten silleen, että no, mä kuvasin tossa semmoisen videon, että 20 kiinnostavaa peliä, mitkä julkaistaan tänä vuonna, niin mulla meni siihen pikkusen aika, mulla meni koko päivä sen kuvaamisessa. Tämä muna. Näitä jaettiin digimajassa eilen illalla. Ah, kiitos. Girly. Curly. Joko pikku flens. Pikku nuha. 22 lohrimaa kerätty. Siis nää Spyro-kentät tossa silleen, jos niinku pelaa tämän silleen hyvin nopeasti vai että vettää vaan kentän läpi, niin nää on kyllä aika nopeasti läpi, mutta kun minä pelaan 100% nää läpi, ja koska nää on paljon mukavampia pelata niinku 100% kuin vaan silleen, että vettää niinku kentän läpi, että tästä pystyy tutkimaan enemmän. Sori, pikku yskäsy tosta. Ei, tossa on se avain. Mutta miten minä pääsen pois? Eiku hetkinen. Mennään backtrackata vähän tonne kentän alkuun, niin saadaan sitten se arkku auki ja saadaan sitten muutamat jalokivet sieltä. Hetkinen tuosta. Ja kuten näkyy, niin me ollaan nyt jo niinku kentän alkupäässä. Että nää on tämmösiä lyhyitä kenttiä, mutta kumminkin näissä on niinku paljon tutkittavaa ja kerältävä, niin siksi nää tekee näistä niinku silleen lyhyitä, mutta pitkiä. Hei, mä sain trofin avainpelaaja. Niinpä tietenkin. Onko mä näin sokea? Tää? Mä just oikeesti menin niinku pitempää reittiä, kun mä oisin voinut oikaista tästä tänne, niin mä oisin päässyt heti. Mä oisinpa tontien. No, nyt tien. Kone missä? Okei, kun niin tässä on. Tää menepä sinä Raima muualle. Aha, hetkone, mikä... Huomautus! Gersbert on suorittamassa tärkeää tehtävää häkin sisällä. Harmin paikka. Sorceress. Elikkä tää... Onko... Tuo taitaa olla just se yksi pingviini. Niin tää on ainakin yksi niistä pelattavista haamoista, millä voi pelata. Että meidän pitää varmaan unlokata se. Älä vaan sanoa, että Moneybags on taas heittänyt jonkun häkki. Please. Ei. Mitä mä pääsen täältä pois vai yltäkö mun hyppy yltää se ihan mukavasti? Autsista! No, missäs niitä etanota? Mä tarvii etanan. Where are you? Minä vähän kärtsäisin teitä, mutta ilmeisesti te ette halua, että mä teen niin. Moneybagsista puheen ollen. Miten mä en huomannut sua? Tulit juuri sopivasti. Kaksi munavarasta juoksi tästä ovesta. Niin no päästäisin sut, jos antaisit vähän rahaa. Päästän sinut ilomielin portista heidän peränsä pientä löytöpalkkiota vastaan. Kuinka mikä yllätys, Moneybags on oikeesti mun arkkivihollinen tässä pelissä. Rahaa. Paljeko? 300. Okei, no anneta. Häivy looseri. Mitäs mä sanon noin? Hyvä on, Spyro, kuten haluat. Ehkä varkaat päättävät palauttaa munat itse, jos vain pidämme toisiamme kädestä ja ajattelemme positiivisesti. Aha. Mä olisin sanonut, että se on pitää haussua looseriksi, mutta joku oli kommentoinut niinku yhteen mun Spyro-video, että oli sanonut, että jos se niinku tietyissä kentissä, kun tulee Moneybags kohta, että antoi mulle niinku ohjeet, että mitä pitää niinku sanoa ja silleen, että mä toivon, että mä en niinku missään niitä kenttiä silleen, että mun pitää vähän katsoa sitä kommenttia, että mitä kenttiä tässä, että sitten tulee kuulemma niinku hyvää settiä tuolta Moneybagsilta. Kiitos Spyro, ja hurjasti onnea niiden kurjien munavarkaiden nappaamiseen. Minä nappaan vaikka tuon sun säkin tosta. Nappaan ton säkkisi, täällä on taas yksi tommonen Digimon. Digimon. Stony. Niitä munia. Näin tuolla epäilyttävän tyypin, jolla oli yksi sellainen. Tätä aika iloisia tyyppejä. Vanhat kun on munarosu, mutta eihän nää oo tämmösiä niinku nännättelijärosvoja. Toivottavasti nämä on tämmösiä mykkärosuja. Hei, meillä on taas tonni kasassa. Uhuu, kos... Ei, no, nännättely kuuluu.
aika hiljaa, mutta no nyt se kuuluu vähän kovempaa. Eikö täällä ole oikeesti yhtä etanaa nyt niinku lähimaillakaan? Mä veikkaan, että näissä kentissä, missä näissä pikku bonuskentissä voisi sanoa vaikka, niin tuntuu, että näissä ei ole sille mitään oikein noita etanoita tai vastaavia, mistä saa niinku sparksita tota elämää lisää. Niin, täällä on taas. Onpas täällä nyt paljon näitä vaaseja vasta. Miten mä en tota huomaa? Eiku hetkona en mä näitä sun vielä ehtinyt käydä tässä. Mä luulin, että mä aloitin niinku tästä, mutta en vielä. Pystykö näitä murskaamaan näin? Okei, ne pitää räjäyttää. Tai sitten käyttää superrynnäkköä. Joo, mä tulin tuolta. Nee, minä murskan teidät! Miks tässä on tämmönen niinku rynnäkkö, tämmönen no, vauhtiviivat, mutta mä en saa niitä vauhtia tästä. No, kerätään aika nää jalokivet tästä ennen kuin mennään noitten munarosoin perään. Ja mä näen sut. No niin, nyt lähtee kunnon takaa ajo. Miten mä saan ton kiinni? No, katsotaan äsken. Hetkonen, eikö se puhunut kahdesta munarosvosta? Eikä täällä jossain kaiketi pitäisi olla toinen, vai tuleeko se toinen vasta sitten esiin, kun mä hoidan tuon yhden vai? Mitä minä teen? Paitsi että kyllä ton pystyy rikkomaan jotenkin. Ja täällä pitäisi olla varmaan joku ehkä raketti tai vastaava, millä ton pystyisi rikkomaan, mutta missä on? Joku salainen paikka taas. Okei, no ei onnistunut. Hetkone! No niin! Ai, täällä oli vanup, mutta onko näitä enemmänkin kaiketi täällä jossain? Saat kokea kohtalosi viimeinkin Spyron käsissä tai sarvista tai vasta. Oi, kattokaa, mä saan siihen just kiinni. Ihanaa leijonat, ihanaa! Tai ihanaa lohikärmet, ihanaa! Yes! Moira! Moira koira! Moira Overwatchista! Spyro ykkössä. Aha, mitä? Tuossa menee taas yksi. Hän oli tosi nopea. Ehkä saat hänet kiinni, jos aktivoin superrynnäkön. No niin, kiitos. Niin kuten sanoin, niin tuossa Spyro ykkössä oli se lohikärme, jonka nimi oli Gunnar, niin nyt tämä on niinku... Tässä on niinku Moira. No niin, nyt menti! Herra jestas, no tää on pikkusen helpompaa nyt, kun mulla on tää superrynnäkkö käytössä. Kunhan mä en vaan törmää mihinkään. Ja vielä kun mä teen tämmösiä superhyppyjä. Let's go, let's do this. Herra jest, oh yeah. Kermit. Mulla on vielä vähän, no kai alle puolet vielä jalokivistä ja 2 lohharimunaa vielä löytämättä. Hetkonen, nyt mä saan muuten ton. Meinasin just lähteä tästä ja unohtaa sitten ton. Hetkonen. Oh jei! Miksi? Sois! Oli muuten pikkasen lähellä, että olisin delannut tohon. Mä tiiän oikein, no katsotaan nyt, ehkä mä, jos mä teen taas tän. Ja noin. No okei, se oli noin helppoa vaan. Paljonko mä tosta sain? Okei, mulla on melkein just se 300, että vielä vähän yli 100 tarvitaan. Tarvitaan, mutta me... No palataan tänne, jos meiltä jää vielä jotakin näkemättä. Ellei täällä on jossain... Eiku niin joo, mä en saa tätä 100%, koska mä tarvitsen perhanan linnun joo. Elikkä tää kenttä on niinku nytten toistaiseksi vedetty niin hyvin kuin ollaan ja voi, että palataas kotia. No niin, nyt tuo kenttä on vedetty niin hyvin kuin... Pelikamerasi on nyt, joo, jos haluat. Joo, ei. Hehehe, sitten vaihda. Elikkä hetkonen, mitä tähän? Sparks. Spyro, minulla olisi erikoistehtävä Sparksille. Tavataan täällä myöhemmin. Zoe. Mitä perhana te teette? What are you doing? Kas, mitä sä siinä teet?
Ja mitä sä teet, mikäli sä ootka ja sinä piikki siili? Miksi tuo tippu? Voimme auttaa sinua käyttämään kuuma-ilmapalloa, jos tuot takaisin yhden henkilön kustakin viidestä maailmasta. Yhden henkilön kustakin viidestä maailmasta. Enkä mä oo käynyt jo tässä kentässä, missä noita ja noita. Ja mitä hemmettiä sä oot yksi pelattava hahmo, mitä sä siellä roikut. Okei, no hetkonen. No me pääsen nyt tohon menemään. Mitäs, mikä sä oot? Oot sä joku hylje? Jee! Porttini toimii! Nähdään rannalla! Lyhyt ja ytimeks. No mennä sitten hetkonen, mikä tää on Simpukkaranta. No mennä sinne. Aha, okei, venäläinen kenttä. Mä vielä katsoin, että otin tuon kommentin esille, että sitten mä varmasti muistan nuo kentät, että missä mä pystyn se Manipäkseen liittyvä juttu, että ainakin Aavesuo, Aavikonrauniot ja Kristallisaaret, että ne on kaikki just nuo kentät, missä mun pitää, kun on siellä, ja sitten kun nämä Manipäkseen, niin on annettu mulle ohjeet oikein, että mitä tehdään, niin innolla odotan, että mitä mä saan vähän niin kuin Manipäkseen. Päksiltä niin kuin vähän, miten sitä voi sanoa, vähän niin kuin, no, nähdään sitten, en ala nyt selittää enää. Minä olen matkoilla, ystäväni lainasivat Rainokian sukellusvenettä huviajelulle. Sitten he romuttivat sen törmäämällä isoon kivikasaan. Kumma kyllä moinen törtöily ei juuri naurattanut Rainokeja, joten he heittivät ystäväni takanasi olevaan selliin. Itse asiassa se on minun sivussani, se on minun vasemmalla puolellani. Ja Sebastian hylje. Sebastian vuorella hylje. No niin, mennäänpä sitten. Hetkinen, mikä sä oot? Ai niin, mä pysyn sylkeen tulta. Onko sä vihollinen? Oot sä vihollinen? Varmaan kun sä pyörit sille jännästi siinä. Kun, joo, hyvin sanottu, kun joku pyörii, niin se on vihollinen. Mikä mustekala täällä on? Ahaa, mikä tuo oli, hetkinen? Mitä mä just murskasin äsken? No, en tiedä. Ehkä me kohta saa joskin vasta selville. Nyt mä en tiedä. Miten mä osun noin? Sinä et osu! Ha? Siitä sait. Oha, mä mursin jonkun oven vaan. Mitä mä nyt vapautin? Norsunko vai? Kuulosti joltakin norsulta vaan. Kuulosti kun norsu olisi vaan niinku ääntänyt, kun mä oon oven auki. Mä olen, että enkä mä vapauttanut etten merinorsu. Vai hetkona, onko tää soundtrack tässä vaan, jossa on vaan joku norsu, en mä tiedä, ääni. Mä vihaan oikeesti vesikenttiä. Yleensä mä vihaan peleissä jääkenttiä, kun ne on niin luikkaita, mutta Spyrossa ne on siedettäviä. Mutta vesikentät, mä en tykkää tässä, kun ollaan täällä veden alla, niin tää on vaikea osua näihin. Näihin purkkeihin, näihin vaaseimille ja näihin itse vihollisiinkin. Noin, tässä on kaksi reittiä. Mennään vaikka, no, ei mä näköjään päästä, tässä ainakin saadaan elämä tuosta. 13 elämää vasta. Paljonko me ollaan vedetty läpi tätä? 13% ja ollaan pelattu vähän yli tunti nyt. Sanahan miten kauan tässä menee, koska Spyro ykkösessä meni kaikki tietää 7-8 tuntia ja kakkosessa meni about melkeinpä saman verran kai. Ainoastaan saa sitten noita perhosia Sparksille selvämmiä, mitä sulla on sanottu. Jos haluat vilkaista, miten olet edistynyt, paina opaskirjaa. Näet silloin opaskirjasta sen maailman, jossa olet. Ihan kun sitä en ole niin kuin jo tarpeeksi tehnytkään. Kuten vaikka äskenkin tein ton. Kun katsoitte, kuinka kauan mä oon pelannut ja kuinka paljon mä oon edistynyt. Ja hetkone. Hetkonen, mursinko mä tuon siinä veden alla vai? Mä mursin jotain. Ehkä mä mursin ton mikäli simpukkakuoren. Piikikäs simpukkakuori. Siis tässä on joku semmonen norsu ääni vaan kuuluu tossa niinku tossa soundtrackissa. Saakeli Rainot. Minkään muualle Rainot. Raino! Hopsan saa. Ettehän heitä mua tynnyreillä. Hei, Paavo Pesusieni, oletko kotona? Juhliuta! Kiitos! Jalokivet minulle. Olen niin ahne näiden kanssa. Aina pitää ryöstää ne takaisin. Aina pöllitä minun jalokivet. Ja Manipäksi niitä pöllii vaikka kuinka paljon.
Moneypax on paras, jee. Yeah. Taas teijät siitä, kiitos. Mä tarvin heltiä, hetkinen, onko tuo rukouksin jo vastattu. Joku vedenalainen ankka. Ai. No, ei pääse kovin paljon auttanut. Mihin se yksi sarvikuno katos, tapoinko mä sen mukaan? Tai tuhosin. Eihän mä nyt tämmösiä se niinku lastenpeleissä voi sanoa, että mä niinku tapettiin se. Niin perusjuttu oikeesti. Eihän lastenpelissä voi sanoa, että se tapettiin. Tämä on lastenpeli, ei lastenpelissä tapeta. Ei, hetkonen. Aha. Ja hetkonen, ui jumala, tähän spammas toinen, ai että. Noin taas olla niinku full health. Mitäs taas? Voit pidentää liitoasi leijumalla. Leiju painamalla toimintaa, liitosi lopussa. Kyllä mä muistan nämä jutut, vaikka mä en oo pelannut, vaikka mä pelaisi tätä varmaan johonkin puolen vuoteen, mä varmasti muistaisin vielä, että mitä mun pitää painaa. Koska nää on hyvin yksinkertaisia muutenkin tässä pelissä, niin... Luulen, ai miten hemmetti, ei tuo kiva yhtään. Koska nää on vaan sille, että neljä puskuu, ympyrä, liekit ja sitten, no, tää kierminen, joka, no, tai väistöliike mikäli, niin, no, siitä ei oikein niinkään paljon hyötyä, mutta kumminkin tästä, kun liitä ja kolmia painaa, niin sitä keton, tuon vähän korkeamman, tommosen saadaan vähän lisää korkeutta. Ah, me tarvitaan siila. Päästään siilalla taas pelailemaan. Mutta, no, ehkä mä voisin nyt vettää sillä nytten tämä. Ai hei Spyro! Hyljeystäväni yrittävät kukistaa Rhinokien linnoituksen. Olen menossa auttamaan heitä. Rakastan kärtsättyjen Rhinokien tuoksua aamuisin. Jee! Yeah. Okei, okay, mennä sitten vaan. No niin. Boing boing. Tää tuntuu välillä, tai nää tuntuu aika raskalta sille tällä siilalla pelata, hetkonen, onko... Pystykö tällä uimaan? Ei, tai pystyy uimaan, mutta pystykö tällä sukeltamaan? Hetkonen. Oi niin, tää pystyy tekemään tuplahypyn. Niin, pystykö tää murskaamaan tämä? Noin, pystyyhän se. Mene sinä muualle. Ai, mitä hei? Ei riittänyt jalat. Ei riittänyt kantamaan jalkoissa. Okei, en oo vielä missannut yhtäkään ja siinä on yksi yli. Rakensivat rannallemme linnoituksen ja aiomme räjäyttää sen taivaan tuuliin. Sinun pitäisi vain tuhota nuo tykkitornit. Sytytämme pommin nyt. Käy tallomassa tykkitornit ennen kuin sytytyslanka palaa loppuun. Okei. Okay. Ihan kuin joku Bentleyn ilotulite koju. Noniin, täällä on ollut kaikki tykkitornit ennen kuin pommi räjähtää. Ei hemmetti, mulla on aikaraja tässä. Miksei sulla voi olla niinku juoksunappia? Enkä mä pysty ite murskamaan näitä. Mähän pystyn. Hei. Ouch, stop. Tykkitornit. Miks mun pitää näitä tykkitorneja silleen, kun mä pystyn itekin murskamaan nämä? Miks mun aikaraja hetkonen? Ymmärsin varmaan jotain väärin. Eiku hetkonen, onko... Vai... Ei. Mä pystyn murskamaan nämä. Noin. Hei! Come on, se teki sitten ton. Mene tuu sinä täältä. 20 sekkaa. Kiva elää. Kymmenen sekkaa. Mitä? Hei, miks et sä kuollu? En mä ehdi. No! Justiisa! Mikä 0,5 sekkaa siinä olikaan? Yes. Wow! Uskomatonta, että selvisin tuosta hengissä! Onneksi pidin tämän munan turvassa taskussani! Onko sulla etes taskua? Mali! Onko sulla etes housuja? Mä tiiän, vähän tuo valaistus näyttäisi aika huonolta, että en saa selvää, että onko tuo sun iho vai housut sitten. Katsotaanpa näin. Ei.
ei ainakaan näytä, että sulla mitään housuja on tai mitään taskujakaan siinä näy oikein missään. Tämähän on huijausta. Ai niin, mulla ei Sparksia, niin tää ei ota näitä jalokiviä, mutta tapa siitä Sparksia takaisin, niin... Onko näillä mitään sanottavaa? Voit jäädä ottamaan aurinkoa, jos haluat. Ei kiitos, mulla on vähän kiire. Meidän rantamme on sinunkin rantasi! Kiitos tiedosta. Tulen tänne sitten rantalomailemaan, jos haluan. Hei, tuolla taas yksi tommonen ankka. Tule tänne! Joo, ei mitään muuta. Joo, ei se sille näytä enää tonne portille, niin me kaiketi vedettiin se nyt niin hyvin kuin olleen voi. Taas näitä perhana kotilovastustajia. Ei tässä mitään vaikeeta, mutta sitten kun niitä on kaksi, niin vähän pikkusen vaikeampaa. Aha, ja taas tämmönen oikein salainen tie. Jukuliuta! Ah, mä osuin yhteen kyhy. Mä osuin yhteen! Okei, okay, mä menin. Mun pitää vielä tappaa se yksi. Mihin se meni? Mä tuo ankka. Tuolla on lisää vastustajia. Ai, missä se yksi mustekala? Hei, se meni tuolla. Tänne siltä. Hei, hetkone. Ah, se on vaan tuo ankka. Joo, no niin, kerätäpä nämä. Näitä ei meinaa edes huomata näitä, kun ne sulautuu aika hyvin tähän ruohon. Nämä vihreät vaasit. Se on ehkä just tarkoituskin, että niitä ei niin helposti huomaakaan. Mutta onneksi nämä heiluu näin, niin sitten tietää siitä. Mukava taas pelata niinku Spyro, että mun taas pitänyt sen vähän muutama päivän tauon, mutta olisi ihan kiva päästä tää sille läpi, että mä haluaisin mieluusti jo tehdä sen video siitä, että mikä mun vuoden peli viime vuodelta sitten. Että vuoden peli 2018, ainakin 2017 vuoden peli mulla taisi olla jo tuo Crash Bandicoot NC-trilogia. Että no 2017 vuodelta ei ollut oikein sille niin paljon pelejä, mitä mä ootin, mutta siis viime vuonna oli todella hyviä pelejä, kuten vaikka tämä LDR2, God of War ja sitten tuo, mikä se nyt oli? Spider-Man, niin mitä mä saan tuonnahtaa siis Spider-Manin. Siis yksi isompia pelejä oikeesti, ja se on niinku yksi niinku mun suosikki läpipeluita tällä hetkellä mun kanavalla, ja se on niinku todella hyvin niinku meni sen läpipelu silleen, että hyvä vastaanotto etenkin eka osa ja sitten nuo pari muutakin, jos että niilläkin niinku parilla ekalla osalla niinku jo jotain vähän yli 1000 näyttökertaa, että on hyvin kiitollinen siitä, että piditte tosta Spider-Manin läpipelusta. Mä tykkäsin itse pelata myös sitä peliä, että oli hyvin mielenkiintoinen, ja ois kiva, jos tulisi lisää DLC:tä siihen. Mutta testasin sillä huippu-ultra-super-pikatunnelimme. Hyvä uutinen on se, että muna selvisi ehjänä tunnelin loppuun saakka. Huono uutinen on se, ettei sitä saa mitenkään takaisin. Kiva. Ellei minä vaan itse mene niinku tonne syöksymään itse vaan. Mutta Spider-Manista puheolle ainakin kuulin, että siihen tulisi joku semmonen Fantastic Four, joku semmonen DLC, mä en, että onko se ihan niinku joku DLC johonkin niinku tarinaan liittyen, vai sitten, että onko se oma pelkkä puku. Tunneli on tupaten täynnä rhinokeja ja kelluvia miinoja. Saat haettua munan vain rökittämällä kaikki rhinokit tunnelista. Kökittämällä? No kökitetään kaikki, onkos täällä mitään jalokiviä? Tuolta me päästään pois. No, ei kun menoks sitten vaan. Herra jestis. En mä osunut tohon. Eiku osuin. Kun sitä kuuluu tommonen erikoinen ääni. Noin. Doin. Noin. Noin. Ai ai karamba, mamma mia, mamma mia. Yes. Kiitos. Munan dynaamiset virtausominaisuudet ovat yllättävän hyvät. Tästä lähtien teemme kaikista sukellusveneistämme munan muotoisia. Munan muotoiset sukellusvene. Duke. Duke. Kiva aivastus. 26 lohharimunaa kerätty. Kiva kitti, moi.
No niin, missäs kaikki, jolla mulla on vielä? Tuolta mä tulin. Elikkä tänne kaiketi nyt vie. Mistä sä tulit? Tyhmä mustekala pudotti sellin avaimen ravistellessaan minua. Nyt voin vapauttaa ystäväni. Nice. Stanley hylje. Ai niin, menisipä unohtua. Yhdellä Rhinokilla oli tämä muna eväsrasiassaan. Okei. Dizzy. Tuohan mietti sama lohari vauva, minkä mä just äsken vapautin. Ainakin siltä se vaikuttaa vähän tutun näköiseltä. No, en nyt sano mitään, koska eihän ne nyt silleen niin kuin, onhan niin kuin vaikka ihmisvauvatkin aika samannäköisiä, niin en nyt oleta, että lohikärmen vauvatkin olisi niin kuin silleen erinäköisiä sitten. Että enemmän ne sitten, kun on vanhempi. Mitä? Tuskin odottaa, että Rhinokit rakentavat uuden sukellusveneen. Ensi kerralla on minun vuoroni ohjata. Sigmund! Että kyllä se sitten, kun on niin kuin ikää enemmän, niin sitten se kyllä huomaa, että ihminen muuttuu pikkusen enemmän kuin joku sille, että kun on joku vauva tai vastaava. Kaikki nämä lapset näyttää vaan yksiltä perunalta aina, kun ne on syntynyt. Niin. Hetkonen! Noin. Itsekin olen ollut jopa semmonen peruna joskus. One lazy potato. Niin oliko täällä? Mikä tää? Hei, tossa on muna. Jason! Ei se tarvi itkeä, täällä on jo tarpeeksi vettä. Vielä kyyneli siihen kaupan päälle. Autsista! Jauks! No hei, sitten mä menen täältä sitten, kun ei muutakaan vaihtoehtoa noin. Joo, mä kävin täältä. Miten pääsen tonne ylös? Ei, tuolla on kaikki joku tie. Se taitaa olla muuten tämä, että mä hyppään täältä. Ja noin, yeah. Sukellusveneen yrittämällä käsijarru käännöstä käänteisen vaakakierteen aikana. En tiedä, no tuo ei oikein minua hyödyttänyt mitenkään, että mä en sanoa sitä mitä tehtävä tai vastaavaa, se vaan kertoo oikeesti. Kerrot vaan jollekin tuntemattomalle loharille, et se edes tunne minua, vaikka kyllä koko maailman ilmeisesti tässä pelissä tietää Spyroa heti, kun heti vaikka eivät ole koskaan nähnyt mua, sitten on sillä, hei, sä oot se Spyro. Olen kuullut sinusta, että aika äkkiä niin kuin sana leviää tässä pelissä. Okei, kaksi lohharimunaa ja semmoset vielä joku alle 50 jalokiveä vielä jäljellä. Tää näyttää ainakin tonne päin. Ei kun niin, täällä oli tääkin vielä. No niin. Ajaa, vielä on tämmönenkin portti täällä. No, vedetään tää kenttä ja kaiketi saadaan tää nyt 100% vedetty, niin vedetään tää läpi ja sitten lopetellaan tää jakso. Rhino Bluto on haastanut meidät meritaisteluun. Meidän pikaveneemme hänen ydinhaisukellusvenettään vastaan. Jos voitamme, saamme hänen vartioimansa munan. Uh-huh. Jos häviämme, joudumme kuukaudeksi keittiövuoroon. Mitä sanot? Haluatko haastaa Bluton? Bluton? No, jihaa, et voi olla tosissaan. Okay, jihaa. Onnea matkaan. Muista pysyä kaukana siitä terävästä päästä. Mistä terävästä? Lisää vauhtia painamalla X, laukaise ohjuspalma ympyrää. Kerää lisää ohjuksia poimalla laatikoita. Okei, okay, X:stä kiihdyttää ympyrästä ampuu. Okei. Okay. Kaboom. Hehehe. Pääsenkö mä mitenkään? Ei, hups, tämä on vahingossa. Ei, se painaa, se ampuu mikä tosta. No ehkä mun pitää sitten myöhemmin nää kerätä kaiketi. Okei, tuo ei tee siihen mitään. Herra Jumala! Onko tää taas tämmönen joku pomo tappelu? Jeiks!
Ja iksy. Pois, pois, pois. Tää kääntyy jotenkin oudosti. Oh, mä osuin siihen. Ai, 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 ai. Ota tästä, mä vaan niinku näpytän tolle. Noin. Sitä menee yli puolet ton helteistä. Hei, hei, minä tarvii ohjuksia. Mitä tää kääntyy tälleen oudosti? Kolme ohjusta. Et oo tosissas. En tiedä miksi, mutta mulla tulee mieleen Sly ykkösestä se, kun on Miss Ruby se kenttä, missä piti mennä vettä sillä, mikä se nyt olikaan se vesikootteri homma. Ja wow, hei, mä sain hyvästi putoa trofi. Ennen hävinnyt, te lohikäärmeet taidatte olla tosi taitavia. Toivottavasti tämä muna oli vaivan arvoinen. Joo. Jakey, mikäli. Niin mulla tuli mieleen siitä justiinsa, että just tuo, missä piti siinä Miss Ruby kenttä siinä suolla niinku vettään. Sytyttää niitä jotain tortseja ja bensaa se niinku niillä, että hoiti noita niin piraajoita siitä, että niistä saa semmoista bensaa, jolla pystyi sytyttämään sitten niitä, että tuli vähän se mieleen tosta. Täällä on varmaan viimeiset jalokivet. Koska en mä muistaakseni oo nähnyt vielä mitään muuta salaista sisäänkäyntiä. No niin, mä oon varmaan missä se vielä tätä veden alta jotakin. No, katsotaan. En mahdu. Otetaan nuo laatikot. Kas niin. Sano please, että ne on viimeiset. Please. Vielä on jossakin. Hetkone. Se näyttää tänne päin. Onko muuten täällä varmaan? Joo, täällä on nää viimeiset varmasti. Please, sano, että täällä on viimeiset. Että ei oo enempää. En mä muuten hetken paljon vielä. Okei, vielä pikkasen. No en nyt tiedä, että onko täällä ihan viimeiset, koska me saa vaan jotain jalokiviä, josta me saa yksi. Onko mukaan vielä jossain? Mistä mä oon missannut? No se näyttää tänne päin, niin mennä. Tonne päin. Miten mä pääsen tonne? Kaiketi täällä. Näyttää ihan tonne, onko mä tuolta näköjään missannut sitten jotakin jalokiviä. Tää on kyllä ihan kätevä tää, että pystyy tällä Sparksilla näyttämään, että missä päin nuo. Kun käyttää tätä mikä tää on R3 tattia, kun painaa sitä, niin siinä. Hei kun, he? Kyllä täältä mukaan multa puuttuu. Okei, no nyt tänään testissä uiminen. Mä pystyn hyppäämään korkealle. Mä en oo vielä tottunut tähän. Jared. Oli, tuo taisi olla viimeinen, joo, 6/6. Ja viimeiset jalokivet. Kyllä, viimeiset on. Boom, 400. Siis mun pitää oikeesti muistaa, että mä oon kenguru, mä pystyn hyppäämään korkealle. Mä oon Sheila. Kun siinä ekassakin siilakentässä siila alpit, niin mä siinäkin missasin vaikka kuinka paljon, koska mä en muistanut yhtään, että mä pystyn hyppäämään korkealle. Oh, mutta saatiin ainakin yksi kenttä 100%. Tää pitää vettää sitten, kun mä saan se mikäli pinkku se yksi toinen hahmo, millä pystyy pelaamaan sitten tässä, niin se pitää sitten, kun saadaan se unlockattua jossakin vaiheessa. Lähdetään kuumailun pallolle! Aa, että nyt en mä saisi. Mä laitan pitää niinku saada nuo kaikki niinku silleen alas, että paitsi että niin mä tarvitsin vaan tämän yhden vielä, niin nyt mä pääsen hetkoneen.
Onko mulla muuten enää yhtään kenttää täällä? Elika, ei mitään. Sitten vai? Eikö niin, tää on sovi jo tää keijukainen. Elikkä ton mä oon vetänyt. Joo, mutta se on vielä vähän niinku kun työn alla tuo kenttä. Me tarvitaan se yksi hahmo vielä millä pelata tossa. Ja täällä mun muistaakseni ei oo yhtäkään kenttää enää. Kun me käytiin tuo läpi jo ja käytiin vielä sitten nää kaksi kenttä, niin joo, ei kaiketi tässä enempää oo. Tässä on yksi, kaksi, no viisi. No on tää ihan silleen ihan semmonen uskottava määrä, että viisi kenttää tässä. Mutta käydään katsoa vielä tuo luola tuossa, että eihän mulla varmasti sinne jäänyt yhtäkään kenttää, vaan olen vähän pikkusen varovaisempi tässä, koska Spyro 2:ssakin mulla jäi niinku justiinsa, kun mä olin niinku 100% vetämässä justiinsa joku, tai jo viimeinen jakso, ja sitten mä huomaan, että hetkenä multa on jäänyt niinku yhdestä maailmasta niinku kenttä pelaamatta edes läpikään. Mä katsoin, että täällähän on yksi kenttä, mutta tää oli vaan tää power up ja joo, näyttää siltä, että multa ei oo jäänyt yhtään. No, okei, mä pystyn vähän liitä, oh yeah. Selvä. Mutta tää on ainakin nyt toistaiseksi pelattu niin hyvin kuin olla ja voi, että me tarvitaan vielä se yksi hahmo vielä, niin sitten voimme tänne myöhemmin palata. Mä veikkaan, että mä saan seuraavassa maassa vasta sitten unlockattua se hahmo, niin katsotaan minkälainen maailma meillä on seuraavaksi luvassa. Ah, minne nyt Spyro? Keskipäivän puutarha. Okei. Ah, hei, eteenpäin maailmaa trofi saatu. Seuraavaksi Bassin luola, Buzz Lightyear. Tulee mieleen ihan Spyro 1 näistä kuumelan pallossa, koska Spyro 2 niitä ei ollut. Joo, ei. Vähän niin silleen niin kuin throwbackia vanhempaan Spyro-peliin. Kuuntele nyt tarkkaan, typerä tyttö. Kysyn vielä viimeisenä kerran. Miksi et ole hävittänyt sitä raivostuttavaa lohikäärmettä? Yritin säikyttää sen tiehensä yläisyys, mutta se ei pelkää mitään. Ei pelkää! Ei pelkää! Miksi olen kouluttanut sinua kaikki nämä vuodet? Käytä loitsua! Tässä on loitsukirja. Noidu esiin jokin hirviö ja eliminoi se lohikäärme. Pitääkö se tappaa? Ihan sama mitä teet, hyödytön hölmö, kunhan hankkiudut siitä eroon! No niin, katsotaanpa mitä täältä löytyy. Tämä voisi tepsiä. Et voi pitää minua häkissä loputtomiin. Sinä siellä, auta minut pois täältä. Tämä ei käy laatuun. Sinä, tule tänne. Oi ei. Mitä peijoonia? Oh, oh. Siis mulla tuli tosta flashbacki Crash Bandicoot NC-trilogian, kun mitä, onko mulla jo nyt se bossina? Luulin, että Sorceress aikoo väijyttää sinut. Tulin tänne heti, kun pääsin. Mutta ei hätää. Tästä surkeasta rupikonnasta ei ole meille kahdelle mitään vastusta. Okei, niin mulla tuli tosta mieleen tosta surkeasta rupikonnasta mieleen tuli Crash tuo Twin Sanity, joka oli PS2:lle. Se on mun mielestä paras Crash-peli PS2:lle. Niin mulla tuli mieleen siitä, kun oli siinä jossain se jääkenttä ja siinä oli joku semmoinen vihreä, jossa semmoinen sammakon näköinen otus, vähän isompi kokoinen. Mä en tiedä, onko tää joku tämmönen, joka pystyy muuttumaan isommaksi tai vastaava. No, meillä on näköjään boss fight tähän. Herra jumala, sehän tulee ihan päälle! Hui! Sos! Mitä on pitää tehdä tolle? Auts! Ai! Jaa, hetkonen. Pitääkö mun iskeä se laava? Mene! Oh yeah! Teamwork! Herra jestas! Hei, mikä Sonic sä oot nytte?
Ota siitä! Laavaan! Ui, meinas ite hyppää laavaan. Autsista. Sinne niin. Vedässä sinne. Habouski. They see me rolling. Epet. Kunnon kipinä. Kipinä hemmo. No niin, se tekee sivuaskelet. No, mitä? Hetkone. Okei, vielä ehkä joku maksimissaan 3 hittiä kaiketi. Hup. Mulla ei oo varaa ottaa mitään ylimääräisiä iskuja. Lammas! Kyllä, kiitos! Autsis, mitä hemmetti se mulla ilma, että mä otan? Tai sitten pitäis vaan venata jo. Ehkä joku 2 iskua vielä. No niin, tulepas sieltä saakeli pyörivää pallero. Pallerokonna. Mä oletin, että tää on joku isompi tyyppi, mutta ei näköjään. Ai, mitä sä pystyt sylkemään liekkeä vielä suusta. Okei, joo, vielä yksi hitti, se on sitten siinä. No niin, hei, etkö pysty parempaa? Hei. Noin, sitten sä teet ton. Ai! En ehtinyt, no ihan sama, sä oot done. Grayson. Mikä surise tiehesi, mikä trofin nimi tuo. 31 munaa saatu. Ja 100% kentästä suori, että oliko tää niinku joku välietappi vai tai pysäkki. Mutta sillä tuolla, mikä tuo onka tuo, onko tuokin joku taas joku dinosaurus, tuo sininen otus ja tuo hallitsija lie, ainakin siltä se näyttää, niin sillä on tuo se hahmo just, mikä me tarvitaan siihen yhteen kenttään ja tuosta edellisestä maailmasta, että meidän pitää se kaikki vapauttaa tai jotakin, miten me se tehdään kyllä. No, ehkä me saadaan selvää ihan varmaan. Veikkaan, että tässä seuraavassa maailmassa nyt keskipäivän puutarha maailmassa saamme varmasti hänet sitten pelastettua ja pääsemme sitten hänellä pelaamaan. No niin, olemmeko jo perillä? No olemmehan me. No niin, mitä? Okei, tää oli ehkä joku panda. Ja tosta en osaa sanoa, mikä tuo on. Tuo oli ehkä joku jääkarhu ja tuo on joku ihan... En osaa tostakaan sanoa. No, kerätäkin nämä tästä. Noin. Ei, en mä... Okei, huh. Pysy täällä. Mä olen jo sille onneksi, tossa on tuo valikko, että pystyy valitsemaan, että mihin menee. En osaa olla sitä koko matkaa mennä uudestaan, okei. Olet selvinnyt hengissä pidempään kuin odotin, lohikäärme. Mutta sinulla ei ole aavistustakaan edessä odottavista vaaroista. Sinun kannattaisi ottaa kissakaversi ja löytämäsi munat ja painua sukkelasti takaisin kotiisi, kun vielä pystyt. Sanon tämän ihan vain omaksi parhaaksesi. Okei, ehkä mä menen edemmäksi, että mä en vaan koko ajan aktivoi mitään uusia kutskeneita tai vastaavaa. Tästä tuli vähän tämmönen kaikki pidempi video. Just kun olin sanomassa, että tästä tulee vähän pitempi video tästä Spyro-videosta, niin justiinsa kun sanon sen, niin sitten vaan mulla lukee, että videoleike tallennetta. Tää tunti ollaan jo tässä kuvattu tätä, että joo, kiitos todella paljon, että katsotetaan sen lisää Spyroita nyt ensi kerralla. Aloitetaan sitten täällä keskipäivän puutarha maailmassa ja ollaan vedetty 18% ja 1,5 tuntia pelattu jo tätä Spyro 3 nyt enää läpi, että... Todella suuri kiitos kaikille, jotka olette katsoneet näitä Spyro-videoita ja toivottavasti pysytte loppuun asti mukana. On ollut mukava pelata tätä ja kiva on lukea niin kuin palautetta, mitä olette antanut tästä, että olette pitänyt tästä sarjasta ja sille, että kiitos todella paljon, että katsotte. Muistakaa panemassa tykkäysnappia videolle, jos piditte, jos haluatte nähdä edelleen lisää Spyroita, eli tykätkää, kommentoikaa, laitkaa ilmoituskello ihmeessä päälle, saatte ilmoituksesta videosta. Ja meikäläinen oli Temes, kuten aina, hän sitten ensi kerralla. Kun jatketaan Spyro 3 läpi peluutasoista, mun puolesta vaan ensi kertaan tyypit ja moi moi!